Nicola Armindo on siinä takana ja sitten katsotaan jälleen joku tilanne uudestaan. No, siinä on Neil Jani. Siinä on Neil Jani, joka ihan pois planoa, että menee omiin nimiin. Kyllä se vaan joo. Vähän liian myöhään jarrutus ja vaihto alas liian nopeasti, takarenkaat vähän lukkoon ja se lähti siitä. Kyllä se varmaan kuitenkin, jos...